Ihanaa mennä tänne pelailemaan vähän pelejä. Voi vittu, tää meni suoraan. Ei edes antanut mitään aikaa reagoida. Fuck's sake. Valoa. Mä pikkasen tossa cheatasin, tiedättekö, me ollaan vähän huonoissa, koska meillä on vaan... Meillä ei ole yhtään. Okei, no mut hyvä. Tosi kiva. Me tarvitaan nimittäin tota noin niin... Missä se nyt on se huone? Me tarvitaan tota noin niin... Tänne niitä osia. Ja tiedättekö, mikä on vähän huonompi tilanne, kun me mennään tänne... Tänne näin. Me tarvitaan tähän saatana näitä puikkoja. Missä meillä yksi puikko on jo täällä. Niin tiedättekö, nämä kaksi pitäisi metsästää ja nehän löytyy sitten totta kai semmoista luolastosta, missä meillä on pikkainen mörgyli vastassa, että tota noin, lähdetään tappelemaan. Me lähdetään nyt sitten metsästämään. Mulla tuli ihan vitun kylmät väreet jo nyt, koska mä en halua mennä sinne kellariin, mistä löytyy yksi. Ja se toinen löytyi jostain, mä en edes muista mistä se löytyi. Mut siis, mennään salaisuuksien kammioon. Storage. I don't wanna look. Mä en halua mennä tänne. Oi vitun paska. I don't wanna be here. Cause I don't wanna do this shit anymore. Na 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 na, valoa. Ai täällä oli tämmönen. Oi paska. Welcome to the jungle, di-di-di-di-di-di-di. Kenttätarkastaja, päivää, onko viinitonkat kunnossa? No onhan ne, hyvä, mä lähdenkin vittuun täältä, moi moi. Miks täällä joku itkee? Why you cry? Jylisee niin perkeleesti korvissa. Mä en tiedä kuuluuko se sinne striimiin asti, mutta jylisee ATM ihan vitusti. Hello? Say my name, Unana. What's my name? What's my name? Miks tää itkee täällä? Why you cry? Hello? Hyvää iltapäivää. Mä käännän omaa päätä kanssa tässä mukana. Hey, drill part. The valve has rusted shut. Okay. Joo, nyt vähän ahistaa. Paljon mulla öljyä? Ei kyllä ihan hirveästi. Hello? Halo, älä tee mitään ääniä. Noni. Toi on se yksi niistä, mitä me tarvittiin. Which is very nice, thank you very much. Kiitos, kiitos teille. Tää on siis legitta amnesia niinku rakennettua. Tää on vaan tämmönen niinku varaosien pölliä. Saatana Motonetin ammattivaras. Oh hiljaa. Nyt ei kiinnosta sun itkut. Halo? Note. Tämmönen käy aina. I prepared the explosive you needed for clearing the flood drain. I can't stress enough how important it is that the mixture is handled with care. Please try to tell your feather-brained servants this before you go ahead with your plans. The liquids are not by themselves explosive and should be kept separated to avoid further mishaps. I have arranged two large vats in the next room for the ingredients. All you need to do is to mix the liquids and go, and you're ready to go. Okay, eli me pitää tehdä siis jotain jutteloisia. Sä voisit vaikka Pirjo nyt chillata hetken aikaa, niin ei tarvitse koko ajan itkeä. Olisiko täällä jotain? Hello? Käy. Kaikki käy.
Siis in the next room. Mitä se on täällä mulla? Halo? Mitä täällä on muka sellaista? Okei, me saatiin... Mihin se meni? Ei me saatukaan kuin drill part. Me ei saatu semmoista pötkylää josta vielä. Okei. Katsotaan, saadaanko me joku ohje. The rubble from a cave-in is hindering further passage in the storage. Find a way to get through. Okei. Okay. Etitään. Ettimällähän sen löytää. Hei, mulla on tämmönen joku jar. A pot contain mixture of all sorts. Okei. Okay. Voiskaan tosta olla joku ratkaisu. Jos mä pikkasen hölkkään tänne alas, niin... Valve has rusted shut. Okei. Okay. Mites mä saisin sen toimimaan? Niin. Pitää tehdä valintoja, onks mieluummin koulussa vai assuille. En oo innoissaan mun 7 aamun herätyksestä ja suoraan sinne duuniin. No 7 aamun herätys on kyllä hyi saatana. Ja mä käyn pyörähtää siellä herkko lauantaina. Morjestaan Riiaa ja sitten mä ajattelin käydä puhua spamin kanssa ja höpöttää ja ihan vaan nopea pyörähdys. Onko sä Jake kanssa siellä töissä tai jotain? Vai mikä homma? Onhan sitä tullut taas kokeiltua. Ihan vitun siistiä. Mennään sinne toiseen huoneeseen. Sieltä missä sä oot. Eli vitun kaukana kaikesta. Se on sun paikkasi, joo. Se on sun paikkasi. Na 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 na. Aa, harmi kuulla, mutta ehkä summereilla sitten. Niin kyllä. No ei Oulusta mene kuin 1 tunti lentokoneella. Tuuks sä Bella lentokoneella, jumalauta? I actually respect that. Ihanaa lauleskelua sieltä. Voisit olla uusi laulaja, laulava kirvespirjolle, DPD. Kiitos. Mä en tiedä, oliks toi nyt kehu. Few drops of oil. Let's go. Few drops of oil. Ollaan nyt tämmöisessä puzzle-loopissa. Nyt mä en tiedä yhtään, mitä tässä pitää tehdä seuraavaksi. Fuck my ass. Mä pääsin pöydän päälle. Huomenna iltapäivästä kotiudella on viikonlopuhintas. Ihanaa, Emsu. Yhdelle tutulle, okei? Okay? Ja hotelliin myös. Ohon rikas, sori. Ei se haittaa, sen tarvii pyytää anteeksi. Okei, okay. Mennään sinne measuring roomiin takaisin. Mitäs me voidaan tehdä siellä nyt? Koska suomalaiset hotellit kuitenkin, ne yllättävän paljon kuulkaas kustantaa tommoselta melkein viikon oleskelulta. Niin tota noin, niin aika sick. Onks sä Bella ollut kuitenkaan ikinä assuilla? Oot varmasti. Jotenkin tuntuis oudolta, jos sä et ois käynyt. Okei. Okay. Tää tulee olekin ehkä vähän tota... Vaikeampi reissu kuin mä luulinkaan. Miksi mä käytän tätä lamppua, kun mulla on tää ihan valasta? Okei, okay, saadaankohan me tähän jotain? Ei meillä oo tähän mitään, mitä helvettiä? Niin. Et kone.
av oss. Har ni? There's nothing in the burner to ignite it, okay? Okei, okay. Tätä hiiltä varmaan, olisiko? Oh. Paljon sitä tarvii viedä? Riittäisikö pari? Okei, okay. Sitten tähän laitetaan toi. Toi? Ei. What? Mitäs tästä pitää tehdä? They're missing kakku. Aha, okei. Okay. Toi tosta. No niin, se meni siihen. Okei, eli me pitää etsiä tollasia. Mennään settimään. Oliko niitä tässä ylhäällä jossain? On. Mä nähnyt jossain täälläkin joku yhä. Näin. No niin. Homma etenee. Se on siinä. The machine needs more work to get it done. Okay. Okay. Sitten alas. Mitä vittua mun pitää vielä tehdä? Cannot use item this way. Okay. Hmm. Mistäkään mä saan noita? Mä tarviin ne. Mistä helvetistä mä saan ne? Mistä ne löytyy? Ne puikot. Kai me pitää mennä selvittää. He panted heavily, trying his best to keep himself from screaming. The medicine cabinet had been overturned and lay collapsed on the floor. He reached through the broken glass door and grabbed his dick. It was quite small. We make our magic happen. Ai niin me tarvii sen laittaa tohon se. Container is everything. Partially filled pot. Koska nyt mä tiedän miten me edetään. Koska takapenkillä ollaan hiljaa eikä kinuta Mäkkiin. Se on oikein. Paitsi McDonald's on kyllä vertti place to be. Voi vittu! Mitä mä katsoin, että tuossa savussa oli joku tai tässä? Häh? Kylläpäs. Menikö ohi? Hyvä minä. No. Koitas nyt osuu siihen.
Okei, aika hyvät arvosanat kuitenkin. Älä nyt muistele mitään. You better turn the lights on. And pray for the best. And fear for the worst. Tää näyttää just siltä, että me otetaan ihan just dunkkuu siltä monsterilta. Morjesta! Mörkö tulee! Mörkö tulee, vittu morjesta! I don't fucking care! I don't fucking care! I don't fucking give a tiny rat's fucking ass. Mörkö tulee, vittu nyt mennään, moikka moi. Oh my fucking Jesus Christy Christ, Lordy Morty. Hello? Hello? Tässä jos me vaan juostaan. Mikäs se reitti oli? Tosta alas ja... Tehdäänkö se? Eipä juostu, kun se tulee tänne. Vittu, mikä palliaivo, saatana. Why are you coming here? I don't like your style. Motherfucking bitch. Pa-pa-paradi. Hello. Eres ton los policías, perderos la motodos. Hep, oviki, piggyboo. Hello. Is anybody here, motherfucker? I don't like your style, motherfucker. Missä se on? Mua niinku vittu vaan ahistaa, se on tossa. Se näki mut! Vittu pillupallo! Se näki mut. Run, Forrest Gump! Run, Forrest! Now you gotta do what you gotta do. Miks täällä mörkö pitää melua? Ei, täällä on toinen! Miks täällä on toinen? Miks täällä on vittu toinen? Miks tää hidastuu niin paljon tää äijä? Mä en jaksa, älä tee sitä mulle! Juokse, Pirjo, juokse! Tee se maaliennätys, tee se! Se teki sen! Oi vittu, mun kädet hikos ihan vitusti. Valo? Oh. I won't, Herbert. There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival. But it looks ridiculous. The shame will hurt much less than dying, I assure you. Nyt on semmoinen tilanne, että meillä on ne osat vihdoin. Meillä on vittu vihdoin ne osat. Semmoinen reissu käytiin vähän tuolla kellarin puolella. Nyt ollaan käyty tekemässä hirveyksiä tuolla. Menikö heti ekalla oikein? Ei. Meni väärin. Tää. Onks tähän jotain ohjeita? Moro hissimiehelle. Mäkin oon hissimies, täällä korjailemassa hissiä. Alas. Mä nyt vaan vedän näitä ylös ja alas. Ei mulla mitään hajua. Ootas, 1, 2, 3, 4. Kaksi.
What? Okay. Okei. Okay. I'm a fucking genius. Mä mitään vittu apuja tarvii vittu. Homma rokkaa. Okei, okay, toimisiko nyt? Ei. The machinery needs more work for it will to run. Joo. Find a way to start the engine with that powers the elevator. Okei. Okay. Sitten me vaihtaa nää jotenkin päikseen. Taas tohon vaikka toi sininen. Noin. Sitten toi punainen menee vaikka tonne. Ja sit vihreä menee keskelle. Ei. Vihreä keskelle. Ja punainen tonne reunaan. Sininen keskelle. Ja vihreä reunaan. Ei. All rods are in place. Noni. Olisiko nyt? Nyt on meidän aika, saatana. Hissi on korjattu. Let's go. La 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 la. Tra la la la. Vittu. Du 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 du. Bileet. Na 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 na. Nyt me mennään tänne ja sit se on ihan salee se monsteri täällä, eiks niin? Ei ota enää silmiä, jep. Sir William Smith had been marked. There was no way from him to know that the young man from the story was so fucking good looking. Back up. Don't linger. I won't, sir. Just doing my woodwork. That's how I roll. That's my kind of thing to do on a day like this. Fuck you. And, fuck you. Ah. Tervetuloa tänne. Tää on kiva paikka. No niin. Mukava olla täällä kanssanne. Voi paskaa. Joo. Hei. Miks mä en voi liikkua? First I was afraid. I was petrified. Vittu väistä kivi, sä oot mun tiellä taas. Haista paska, mitä tapahtuu. Hello? Let there be light. Vasara? Aina hyvä. Miksi täällä kuuluu ääni? No one should be here. Miksi täällä on joku ihminen? Fuck me! Fuck my ass. Aamen. Oh my Jesus, Lordy Lord. Meidän tyypin aivot ei muuten voi kovin hyvin. Sanity on piste, piste, piste. Kun taas pikkasen näyttää valoa, niin tää ehkä tasaantuu tästä. Saadaan auki. Pistetään nyt ihan telkkarista näkymään, oot illan kontentti. Ei jumalautaa, nyt pois mut telkkarista. Haloo!
Saatti perään! Boys and girls! Nyt muuten juostaa vittu piiloa. Haloo? Se lähti Se lähti nekin perään. Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. No mementos. Okei, no vittu hienoa. Ehkä meidän pitää ottaa yksi isku vastaan, että me voidaan ymmärtää, miten tätä peliä pitää pelata, että mihin meidän pitää mennä, koska I don't fucking have any idea, mitä me pitää tehdä. Ehkä, no meidän pitää mennä just sinne, missä se monsterista on. Okei, vitun kivaa. Ja tää meidän ukko voi ihan vitun hyvin. ATM. Vitun fressi meno. Tosi upea fiilis olla täällä teidän kanssanne. Lauda daudam. Mä en ymmärrä mistä tuota sanitia saa lisää, koska... I don't care. Tää meidän ukko voi ihan vitun huonosti. Siis legit, mitä tällä pitää tehdä? Auttaako tää valon kattominen yhtään mitään? Ei. Tota kai voi ottaa. Miten me saadaan tätä sanitia ylöspäin? 55 tuumasta näkyy paremmin meidän vanhoilla silmillä. No tämähän se olisi. Siis tää äijä voi ihan vitun huonosti. And there is nothing I can do about it. Ei kai se tuu tänne. Vittu. Tää voi tää ukko jo valmiiksi ihan super huonosti. Voisko toi nyt hävitä johonkin? Search for another way around the Barrett Gate. Se me tehdään. Okei. Onks tää hyvä paikka? Onks tää hyvä paikka? Tum. FBI, open up. Mulla ottais tiskit altaassa. Älä Bella tee niitä. Hole any wider. Someone is coming. Hurry. I'll cover the hole with the bed. Everything will be fine. I promise. Hello? Elikkä ne on tehnyt tänne jonkun. Kato.
hole is too narrow to slit in. Eikö slip through? Enkä mä nyt joudu etsiä jotain paskaa jostain vielä. I'm not liking it. Mees nyt vaan siitä. Vittu ku sätii chöndä, kyllä! Te ette tiedä, mut jos mulla olisi pulssimittari, niin mun pulssi olisi varmaan joku 4700. Okei, okay, hollow needle. Häh? Mikä siinä oli? However, the lock is very corroded and weak. Okei, okay, tääkin on hyvä. Okei. Okay. I'll never tell you. This is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there. Mä en vittu tykkää tästä. Hei, täällä on joku. Mikäs tää on? Chipperi. Mua ei kiinnosta vittu. Mua ei vittu kiinnosta, mä vaan meen tästä. I don't give a tiny rat's ass what you think about me. My Jesus, my lordy lord. I'm absolutely frightened in this game. It's absolutely freaking scary. Ja kumpaas me mennään? Everybody was kung fu fighting. I'm actually liking this one. Tää on vitun hyvä. Anna sitä ne memoa tänne. Okei. Kiva tarina. Anna sitä tänne. Hyvä. Some sort of acid. Okei. Okay. Tarvitaanko mistä asittia johonkin? Varmaan joo. Aha. Entäs tarvis varmaan hakea jonkinnäköinen kuppi jostain, mutta siellä on ihan varmaan se mölkyliini. Se tulee oikeasti lekin tänne. Se tulee vittu tänne. Can't touch this. Lähtikö se pois? Okei. Okay. Try me, motherfucker! Vittu, nyt lähti! Okei, okay, me mentiin väärään suuntaan, eli tänne. Mä en vittu vois sietää tällaista paskaa. Kun vittu ahistaa. Tää on niin... Kuka sanoo help me? Hey you! Stop! Don't come any closer! I just wanna leave! You can't go outside! It's too dangerous! I just wanna leave! I'm telling Gabriel! I doubt that very much.
Mitäs täällä tapahtuu? Is he safe? Well, it's for his own good. No voitko nyt lopettaa, kun mä en näe mitään? Let there be enough time. I can't see shit. Miks mä en näe mitään? Onks mun lamppu loppu? Tosi kiva. He escaped. Where is he now? It won't budge. It won't budge. Ei vittu, kun mä en näe yhtään mitään. Miksi mun piti tulla tänne, jos täällä ei oo mitään? Ei jumalautaa. Öljy, kiitos. Hello. Miten menee? Joo. Hey, anybody, help! Öljyä. Tänne sitä vitun öljyä. No niin. Mulla on öljyä. Mulla on öljyä, what you gonna do? Nothing. Nothing you gonna do, I'm just gonna look at the candle. Kynttilä, bileet, suitsukkeet. Suottaapi olla. Jylisee ihan vitusti korvissa. The gate leading out of this area is locked by a worn padlock. There's a barrel filled with acid in the kitchen. Niin, I know. Mä olisin nyt löytää sen hemmetin astian tolle asidille. Storage. Katos, kukas se siellä? Onks se tossa? Tuleeks se tänne päin? Hello? Hello? Kukas se siellä vittu? Halo. Tuleeko se tänne? Ei se edes käynyt täällä. Okei. Okay. Rikko ton oven. Okei. Kato. Tinder. No täällähän se on. Totta kai se oli täällä alimmassa kerroksessa, vittu. Älä tuu. Kai se tulee. Pitääks me vaan juosta? Mä en tykkää siitä juoksemisesta. Everybody was kung fu fighting. Pikkasen ääni tärisee, kun jännittää. Päässä se on aika se on ihan vitun nopea, like I said. Mä sanoin. Saman tien kun mä tuun tänne, niin kuuluu murinaa. Tuolla se menee, näettekö? Tuolla.
Meni pois. Niin se onkin sitten... Se onkin sitten toinen kysymys, niin. Onko se tässä? Are you the door I was searching for? Yes, yes, you're my door. My door. It's forfeited with the metal pick. Mitä? Hiljaa, saatana. Entrance to cistern. Mikäs tää on? Mitäs nyt tapahtuu? Ollaanko me lähellä loppuun? Enter the si- no niin, tempe. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure. But we won't be using it. Not today. The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Come, this way instead. We're almost there. Aha, meidän tarvitsee vielä saada varmaan noin alas tosta. Gears need to be greased. Tossa on jotain paskaa. Okay. Glass jar of oil. Noni. It's got somewhat damaged by the impact, okay. Noni. Tää on vaan tämmönen luihuinen tämmönen Harry Potter -teema tässä. Mennäänkö me nyt takas tänne? Mikä hymiöt sulla on tossa? Harri. Oi Arttu. Kotler. Onnea Harri. I'm a true wizard. Oliko tuosta nyt mihinkään? Auttoiko tuo mitään? En tiedä. No ei. Älä laita tällaista. Ajoiko toi boksi tosta? Kattokaa. I'm a smart motherfucker. Täälläkin on jotain.
Pitäisikö ne olla samalla tavalla? Kaksi ylhäällä ja kaksi tuossa keskellä. Todennäköisesti se teki jotain. Mä en ymmärrä.